uutta vuotta. Terkkuja Sydneystä. Eilen näin ehkä elämäni upeimmat ilotulitukset, vaikka en ole mikään ilotulitusihminen. Sydney Harbour Bridgeillä. Olin siellä toisella puolella sitä, niin kuin sen sillan takana katsomassa niitä sellaiselta jostain puistosta sieltä korokkeelta. Ja tänään mä aloitan mun päivän. Mä meinaan lähteä tekemään ton Gucci Bondi Beach Walkin 6 kilsaa. Ulkona on siis nyt jo kello 11 ja ulkona on noin 30 lämmintä. Kuten näkyy, kuumaan ja hikeä pukkaa. Silti menen kävellä 6 kilsaa Gucciilta Bondille. Se on kuulemma kaikki suositellut, että se on yksi mitä pitää tehdä Sydneyssä. Niin senkään tekemässä ja sitten pulahdan tonne mereen kyllä varmaan sen jälkeen. Mä oon bikinit täällä alla. Mutta nyt pitää lähteä, mä nappaan bussin. Että ehdin siihen bussiin, joka vie suoraan Gucciille. Takaisin tuleminen onkin sitten 10 mutkan kautta Bondelta. Ei kiinnostaisi nyt paljon enemmän kuin tuleva 5 kilsan kävely. Tuulisella paikalla on ihan ok. Tuulen suojassa on tuskaisen kuuma. Katsokaa. 5 kilsaa vielä. Täällä on niin kuumaita, että meitsi päätti vetää tällaisen shameless paidattoman kävelyn. On niin lämmin, että ei jaksa välittää. Kaikki muutkin täällä on puolialasti. Housut mulla sen tason jalassa. Lämmin. Tuolla kärjessä tuulee ihan hulluna, pelkäsin, että lennän sieltä tonne mereen. Siis jollain 5000 ihmisellä oli ihan sama idea kuin mulla tänään, että lähtee tänne kävelylle ja tai beachille tai muuten tällainen sikanasäkkiä. Mikässä tässä auringossa kipitellessä. Mä en oo vieläkään puolisollissa. Mä en ymmärrä sinne Brontelle äskeisellä kyltillä näkyy, että sinne on, että mä oon alkumatkassa puolisollissa. 1/4 menty ehkä, eli 1/2 kilsaa. Sitten kun mä pääsin sinne Bronte Beachille, niin sitten on 3 kilsaa takana ja Bondailla on sitten vielä 3. Bronte Beach. Puoliväli. Enää 3 kilsaa jäljellä.
jota vedessäkin, mutta se ei nyt ole mun suosikki. Se on niin kova virta, että ne käskee kaikki mennä samaan kohtaan, sinne kaikki hyppii sinne aaltoihin. Nyt kävin vilpottautumassa. Puhutin taas poskantamassa vetämällä sinne aaltoihin. Joo, vihtoja kondilla. Nyt arskaa.